Mistä koulun ruoka tulee? Moikka, mä oon Tea ja mä toimin täällä tuotekehityskeittiöllä kokkina. Ja me halutaan kertoa teille, miten Suomen paras kouluruoka syntyy. Täällä kehitetään uutta reseptiikkaa sekä korjataan olemassa olevaa reseptiikkaa tuotekehityskokkien, ravitsemusasiantuntijoiden sekä tietenkin meidän henkilökunnan ja asiakkaiden kanssa yhteistyössä. Ruuissa käyttämämme raaka-aineet on tarkoin valittuja, jotta ne täyttävät meidän määrittelemät kriteerit sekä vastuullisuuden, maun että ravitsemuksen suhteen. Me haluamme tarjota asiakkaillemme maistuvaa ruokaa kotimaisista raaka-aineista joka arkipäivään. Moikka! Mun nimi on Tuire ja mä työskentelen valikoimakehitystiimissä. Mun vastuualueelle kuuluu muun muassa kouluravintoloiden lista. Me kehitetään meidän kouluvalikoimia sisältävän monipuolisesti erilaisia vaihtoehtoja kouluille, että meidän kouluravintolat vois valita juuri niitä teidän oppilaiden suosikkivaihtoehtoja. Me pyritään tarjoamaan kouluissa sekä perinteisiä makuja, kuten makaronilaatikkoa, tai ihan uusia makuja maailmalta, kuten nyt uutena vaikkapa shahipaneeria ja limonelle postevuoka. Ruokalistolla me halutaan tuoda koululaisille maistuvia kasvisruokavaihtoehtoja sekä etsiä uusia kasvispohjaisia tuotteita ja tarjota tietenkin vastuullista kalaa ja kotimaista lihaa. Me pidetään huolta, että meidän kasvisateriat ovat täyspainoisia aterioita, joiden ravitsemuslaatu on justiinsa suositusten mukainen. Meidän kouluravintolasta löytyy myös vaihteleva salaattipöytä, jossa suositaan sesonkien raaka-aineita just silloin, kun ne on parhaimmillaan. Koulussa vaihtelua viikkoihin tuo erilaiset teemat, kuten koululaisten suosikki, lempiruokapäivät ja muut teemapäivät, joita järjestetään silloin tällöin. Esimerkiksi vaikka sadonkorjuuseen tai kalenteriteemoihin liittyvät ruokateemat, kuten vaikka pääsiäinen ja joulu. Mutta tärkeintä meille on, että ruoka maistuu. Syöty ruoka on paras vastuullisuusteko. Moi, mä oon Kikka. Mä toimin ravitsemusasiantuntijana. Koululounas tarjoaa mukavan tauon lapsille koulutyöhön. Me suunnitellaan kouluruoka niin, että lapset saa siitä sopivasti energiaa ja ravintoaineita. Kouluruokasuositus on meillä ohjenuorana. Se perustuu tutkittuun tietoon. Kouluruokailu on osa ruokakasvatusta. Lapset ja nuoret oppii kouluruokailussa mallia terveyttä edistävästä ruokailusta. Siksi me halutaan tarjota monipuolisesti erilaisia raaka-aineita ja makuja. Kannustetaan yhdessä ja rohkaistaan lapsia lempeästi maistamaan myös uusia makuja.